tosiaan niin tässä on ollut hyviä alustuksia tähän meidän aiheeseen, eli miten energiapalveluiden integrointi hoidetaan asiakaslähtöisesti. Ja ajattelin, että purkamaan tätä asiaa niin sanotusti tällaisena Hessun tarinana, jossa on epätoivosta energiaomavaraisuuteen. Ja käydään sitten niin kuin ihan konkreettisen keissin kautta tätä asiakaslähtöistä energiapalvelujen integrointia ja mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja pohjallahan näissä kaikissa ratkaisuissa tässä on, niin tuossa kannessa näkyy jo tuo meidän oma energiamuurahaisemme, eli Foremica, joka on sitten tämä niin sanottu, Jukkaa lainatakseni, laatikko kiinteistöön, niin komponentti tässä osiossa. Ja lähtee siitä, että Hessu lähti laittaa kotia kuntoon niin sanotusti ja lähti kohti omavaraisuutta. Ja ensimmäiseen, niin hän tietysti oli tällainen öljylämmittäjä, oli ja siirtyi sitten tälle maalämpöratkaisuun. Ja hän sitten siinä pohti sitä kannattavuutta ja elementtejä siihen ja oli sitä mieltä, että kyllä se maalämpö on niin kuin paras kannattavuus tässä vaiheessa ja se ekologisuus, että päästään öljystä pois. Ja lähinnä tässä niin kuin on nostanut esille sitten näitä, että maalämpöpumppujahan on monenlaisia ja yleensäkin pumpputekniikka on monenlaista ja sitä on saatavilla ja se on hurjasti kehittynyt tässä matkan varrella. Ja oleellista on niissä, että jotta niitä saataisiin integroitua sitten näitä lämpöpumppuratkaisuja osaksi kokonaisuutta, niin pumpussa pitäisi olla kyvykkyyttä. Ja tuohon on sitten listannut noita asioita tälleen insinöörimäisesti, eli puhutaan tällaisesta smart grid-valmiudesta. Eli toisin sanoen, niin pystytään ohjaamaan sitä pumppua jollakin tavalla, joko niin sanotusti normitilalla tai rajoittamaan sitä tehoa, joko vastuksia tai sitä kompressoria. Ja sitten tietysti nämä tehostustilat, eli ylikapasiteetti ja tulevaisuudessa tämä matala energiahinta, niin pitää pystyä myös hyödyntämään tässä lämmön tuotannossa. Ja tässä myös pohjautuu aika pitkälti tähän meidän ajatus tähän ennustamiseen ja koneoppimiseen, niin kuin Jukka tuossa hyvin avasikin sitä asiaa, niin kyllä meidän pitäisi tässä tietää, että kuinka paljon tämä kiinteistö tulee tarvitsee sitä lämpöä ja miten se ajoittuu se lämmön käyttö ja miten sitä voitaisiin sitten niin sanotusti yhdistää muihin asioihin. No, Hessu teki sen lämpöpumppuratkaisun jo aikoja sitten ja me ei oltu silloin vielä tässä keississä mukana ja hän sitten lähti miettimään tämän lämpöpumppun investoinnin jälkeen, että mitä hän tässä sitten seuraavaksi lähtisi niin kuin tekemään niin kuin asian eteenpäin viemiseksi. Ja no sitten tietysti tuli tämä energiatehokkuusparannus mieleen ja kaikillahan on tuttu tämä sähkölaitteissa oleva energiatehokkuustaulukko ja värimerkinnät ja ollaan opittu lukemaan niitä ja niin Hessukin luki sitten ja alkoi miettiä, että jotta hän pääsee parempaan energiatehokkuuteen, niin hänhän pitää tehdä erilaisia juttuja tässä sitten talossaan ja onko se sitten ilmanvaihtoon, tiivistämiseen liittyviä asioita laitteiden uudistamiseen, jos rikkoutuu laitteita kodin tekniikkaa, niin mennään sinne sitä aina energiatehokkaampaan laitteeseen, eli mennään kohti tätä A+++-luokitusta. Ja tietysti tässä kohtaa, kun mennään tällaiseen energiatehokkuuskokonaisuuteen, niin pitää siinä vaiheessa myös huomioida se, että se tehosuhde sitten alkaa muuttua, kun tuo energiatehokkuus paranee. Ja sitten tietysti eri ratkaisujen vaikutus huipputehon tarpeeseen ja tähän käyttöprofiiliin on huomioitava. Eli se käyttö alkaa niin kuin muuttumaan siellä. Ja no, Hessu teki sitten siinä tietysti omia ratkaisuja. Hän lähti sitten eristys- ja tiivistysasioilla liikenteeseen ja pääsi taas pienentämään omaa energiankulutustaan ja ostoenergian määrää ja oli tyytyväinen ja jatko matkaansa eteenpäin. No, sitten hän alkoi miettiä, että nyt on tehty niin kuin tähän kiinteistöön liittyvät asiat ja mitä hän voisi tehdä sitten tähän, myös tähän energian tuotantoon, tuottamiseen liittyen. Ja no, kuinka ollakaan, niin hän sitten lähti aurinkosähkötuottajaksi, pientuottajaksi ja tuli kysymykseen, että miten hän niin kuin mitoittaa tämän pientuotannon ja pääsääntöisesti nyrkkisääntönä hän on ollut, että kaikki mitä siinä kiinteistössä kuluu, niin sen kulutuksen mukaan tehtäisiin sitten aurinkosähköjärjestelmän mitoitus. Mutta sitten taas
tulevaisuudessa, kun se tehonkäyttöprofiili muuttuu ja energiatarve tulee kasvamaan ja tehon tarve, niin olisi ihan hyvä niin kuin tehdä sitä mitoitusta myös sen mukaan, että otettaisiko vaikka se kiinteistön sähköliittymä niin kuin mitoituspohjaksi, eli mitoitettaisiin maksimaalinen määrä sitten niin kuin sähkötehon mukaan, aurinkopaneeleita tai sitten sen vapaan kattopinta-alan mukaan. No, tässäkin on tekninen laite, on tämä inverteri, ja tietysti inverterin ominaisuudet on keskeisessä osassa optimointia, eli mikä on se laitteen niin kuin kyvykkyys suorittua erilaisista asioista, ja onko siinä sitten mahdollisuutta ulkopuoliseen ohjaukseen, jotta sitä voidaan integroida sitten eri järjestelmiin, ja niissäkin on kehitystä tapahtunut hurjasti, mutta kaikenlaista on tarjolla, niin se on erittäin tarkasti niin kuin tiedettävä sitten noita asioita tuossa, että mitä siihen otetaan huomioon. Helppoahan se on, että asiantuntemus tällä alalla on kehittynyt tosi paljon ja paljon ja laitteita löytyy, niin se ei ole enää kyllä nykypäivänä ongelma. No, hän alkoi sitten tuottaa sitä aurinkosähköä ja oli tyytyväinen ja nyt tulee lämpöä ja sähköä omasta takaa ja mitä sitten seuraavaksi. Ja no, tietenkin sitten tulee tämä, että pitäisi tätä hiilijalanjälkeä tässä liikkumisessa vähentää ja sitten tulee tietysti tämä sähköauto. Ja siinähän tulee heti kysymyksiä, että no mitä sitten tämä latauksen optimointi, mahdollinen joustavuus sitten, että voidaanko sitä koska niin kuin joustaa sitä latausta oman tuotannon mukaan ja sitä, miten sitä akkua voitaisiin hyödyntää sitten myös sinne kiinteistön tukemiseen. Ja tässä vaiheessa sitten niin meillä alkoi sitten yhteistyö Hessun kanssa ja hän lähestyi sitten meihin ja sanoi, että nyt alkaa sulle jo vähän niin kuin tarvetta sitten tällaiselle integroinnille jo, että olisiko tässä jotakin mahdollista tehdä ja mitä hänen pitäisi ottaa huomioon sitten tässä sähköauton latausratkaisussa. Oleellistahan tässä on myös sekin, että siellä löytyy ominaisuus siihen ohjattavuudelle, että löytyy niin kuin latauslaite, jota pystytään ulkoisella ohjauksella ohjaamaan, niin se on niin kuin se tärkein asia. Ja tietysti tässä vaiheessa pitää niin kuin huomioida se, että energiahinnoittelurakenteiden muutoksilla tulevaisuudessa niin voi olla merkittäviä vaikutuksia niin kuin näihin kokonaistaloudellisiin tarkasteluihin. Ja nyt näiden tutkimusten ja selvitysten mukaan niin sähköhinnan muutoksella niin voi olla hyvinkin merkittävä osuus tuohon sähköauton latauskustannuksiin, jolloin voi olla, että hintaoptimoinnilla pystytään säästämään niin kuin 40-50% energiakustannuksista tuossa latauksessa. No, hän teki sitten autohankinnan ja latauslaitehankinnan ja oli niin kuin sitten tyytyväinen, että tästähän tämä nyt lähtee eteenpäin ja nyt alkaa olemaan niin kuin aika paljon tehty tähän omalta osalta ja aletaan niin sanotusti nauttimaan elämästä ja mennään asioiden kanssa eteenpäin. Ja kuinka ollakaan, niin se todellisuus sitten alkoi realisoitumaan sitten ajan saatossa siinä. Ja mitä se todellisuus sitten niin kuin tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa tätä, että alkoi olla lukuisia erilaisia applikaatioita. On sinne koko kiinteistön energiankulutukseen, erilaisiin energiamittareihin, lämpöpumppuihin, aurinkosähköjärjestelmää, sähköauton lataukseen, mahdollisesti ilmanvaihtoon, lämmitykseen ja niin edelleen. Ja kun näitä applikaatioita sitten pyöritellään käsissä ja mietitään, että miten sitä hyödynnetään, niin kyllä se optimointi on aika haastavaa ja aikaa vievää, jos lähtee sitten niin sanotusti itse tekemään sitä optimointia siinä. Ja hänelläkin oli tässä tällainen uima-allas, missä oli hyvä iso lämpöakku niin sanotusti kotitalouteen. Ja niin hän sitä pääsääntöisesti pyrkii optimoimaan myös siinä omalla tuotannolla ja sitten tasapainottaa latausta. Eli aurinko kun paistoi, niin laitettiin lämmitystä päälle ja sitten autoa kytkettiin lataukseen sitten illalla. Ja kyllähän se niin kuin sitä alkoi niin kuin pitkä, vähän ajan päästä tuntuu, että onpa tämä aika raskas homma. Ja varsinkin tässä vaiheessa, kun alettiin sitten niin kuin ynnäilemään niin kuin näitä, että kuinka paljon on mennyt energiaa ja miten sitten sitä alettaisiin optimoimaan ja miten nämä saataisiin niin kuin integroitua yhteen, että se ohjaus olisi niin kuin helpompaa. Eli kun tiedetään, että koska on matala sähkön hinta ja koska on omaa tuotantoa ja mikä on kulutus ja miten sitä kulutusta voitaisiin sitten optimoida, niin kyllähän se on niin kuin haastava,
kokonaisuus. Ja tässä vaiheessa, niin kuin näkyy Hessun ilmeistä, niin alkoi jo pikkuhiljaa niin kuin uupumus iskemään ja alkoi olla vähän jo sellainen väsymyksen tunne, että on tämä kyllä ihan mahdoton tehtävä. Ja tehtävä tämä kokonaisuus saattaa yhteen. Ja kunnes sitten hän muistikin, että hei hetkinen, että hän on joskus jutellut niin kuin näistä asioista meidän kanssa. Ja me tarjottiin sitten siihen ratkaisuja. Eli toisin sanoen, niin tämä meidän laatikko kiinteistöön, niin hyvin yksinkertainen tällainen simppeli plug and play-laite, jossa sitten tehdään tätä asioiden yhdistämistä. Eli yhdistetään tuotantoa, kulutusta, hinta, optimointia, sääennusteita ja sitten tehdään kokonaisuudessa tätä energiaa niin kuin optimointia ja laskentaa ja sitä kautta saadaan sitten säästöjä niin kuin sitten aikaiseksi ja pystytään saamaan se kokonaisuus hallintaan. Ja sitä alkoi elämä kirkastuu ja niin siitä lähti eteenpäin, mutta meillä kohtaahan tässä tuli sitten pieni haaste, että kun oli tehty näitä ratkaisuja jo aikaisemmin, niin alettiin sitten tällainen tekninen selvittäminen, että käykö ja millä tavalla nämä laitteet saadaan yhdistettyä, mutta se ei ollut Hessulla harmina enää se, vaan se oli sitten huippuenergian puolella ja meidän sitten pojat teki töitä ja saatiin kokonaisuus sitten toimimaan ja saatiin Hessulle asennettua Foremica ja sen jälkeen hänellä oli yksi applikaatio, missä tarvittaisiin, niin kuin voi niin kuin seurata asioita ja toteutumista ja ei tarvitse kyllä sitä pääsääntöisesti niin kuin tehdä ja operoida mitään siinä, että automatiikka hoitaa taustalla kaiken ja aikaa sitten muuhun tekemiseen, ettei ole sitä säätämistä. Ja tuossa alhaalla näkyy kuva niin kuin tällaisesta suositellusta kulutustunnista, eli Foremica kun tekee optimoinnin, niin sen jälkeen se kertoo sitten Hessulle, että tältä näyttää sun seuraava vuorokausi ennusteiden ja kulutusprofiilien mukaan, että siellä on hyviä tunteja ja huonoja tunteja, että jos pystyt itse vaikuttaa tekemiseen näiden tuntien osalta, niin silloin vielä hän itse pystyy tekemään, mutta silloin hän tietää, että koska niin kuin on vielä omalla tekemisellä tarvetta ja mahdollisuus vaikuttaa niin kuin tähän kokonaisuuteen. No sitten loppukaneettina tällainen lähtötilanne sitten siinä, eli mennään tämän sähkön oston kannalta, eli lähtötilanne oli se, että oli se maalämpöpumppu, tuotettiin sitä lämpöä, mutta sähkö ostettiin verkosta 100% ja sitten tuli se aurinkovoimala, ja no, aurinkovoimala leikkaa tietysti ostosähkön osuutta jonkin verran, mutta se, että kun tuodaan Foremica siinä aurinkovoimalaa plus ennusteeseen, niin pystytään nostamaan sitä omavaraisuusastetta sieltä 15% 37%, kun pystytään sitä optimointia tekemään automaattisesti. Ja sitten kun Hessu optimoi itse sitä kulutusta vielä noiden graafien mukaan, noiden edullisten tuntien mukaan, niin sitten hän pystyy vielä siinäkin vaikuttaa piirun verran tuohon omavaraisuusasteeseen, eli nousee sinne 45%. Ja oma tuotanto suhteessa kulutus. Ja nyt ollaan käyty keskustelua sitten tästä varastoinnista, niin kuin energiavarastoinnista, ja tällä hetkellä hänen kulutusprofiililla ja käyttäytymisellään niin omavaraisuusaste voisi nostaa tuosta 45% tuonne 70%, jolloin se 30% kylmä talvi, mikä meillä vielä täällä on, niin siihen tarvittaisiin tätä kausivarastointia, ja tuossa oli hyvä esitys edellä kausivarastoinnista niin isossa mittakaavassa, niin mitä se sitten on niin kuin tällaisessa kuluttajakohteessa yksityisasiakkaalle, niin se on sitten vielä hyvä kysymys ja kiva nähdä. Että 5 minuuttia. Kiitos. Resurssiviisas kokonaisuus tosiaan tämä ja sitten tämä mahdollistaa tämä Foremica sitten tämän osallistumisen vielä näille energiamarkkinoille, eli puhutaan tästä energiajärjestelmän joustamisesta ja sitten siitä kotitalouden joustamisesta, niin se, että jos on monta niin kuin Hessua ja monta kiinteistöä siellä, niin nehän muodostaa yhdessä sitten varsin merkittävän kokonaisuuden ja niitä kun sitten pystyttäisiin optimoimaan keskenään, niin sillä vaikutetaan sitten tähän energiajärjestelmäänkin, jolloin sitten saadaan niin kuin tällaisia kokonaisuuksia. Mutta summa summarum, jokin liima tarvitaan tuonne kentälle, että nämä erilaiset teknologiset ratkaisut pystytään niin kuin integroimaan kokonaisuudeksi, ja meidän Foremica energiamuurahaisemme on niin kuin siihen meidän niin kuin ratkaisu. Ja omalta osaltani
Niin, esitys oli siinä ja kiitoksia kuulijoille ja otetaan sitten kysymyksiä, jos niitä on tullut. Kiitos Toni. Täällä en näe yhtään kysymystä tässä vaiheessa, että nyt voi niin kuin vapaasti siinä hetken aikaa pohtia, että mitä tulisi mieleen. Et itselle tuli tuossa semmoinen, että täällä on Jussi kysyy sulta, että tehon optimointi. Eli toi on sinänsä hyvä kysymys, koska se tehokomponenttihan tulee siihen siirtomaksuun varmaan jossain vaiheessa putkahtamaan. Kyllä, se on Jussilta erittäin hyvä kysymys ja pahoittelu, niin me yritin tässä nimittäin videota laittaa vielä päälle, mutta jostain kumman syystä mun koneen video ei, kamera ei käynnisty, niin en saa tätä kuvaa aikaiseksi, mutta kyllä siis Foremica huomioi sen tehokomponentin ja mehän Foremica maksimoi niin sanotusti sen kiinteistön tehokaistan, eli jos puhutaan tällaisesta yksityistaloudesta, jos siellä on 3x25 amperia, niin liittymän läpi voi mennä se 17 kilowattia, pahoittelen näistä insinöörimäisistä termeistä, mutta me maksimoidaan niin kuin se tehokaista ja hallitaan sitä tehoa. Ja yhtä lailla, jos se tulee se tehokomponentti, niin se otetaan tässä optimoinnissa huomioon, eli pyritään välttämään niin kuin sitä tehopiikkiä ja tasaamaan sitten sen kiinteistön tai kohteen olemassa olevien resursseja ja niiden kyvykkyyden mukaan niin kuin sitä tehoa. Ja sitähän on käytössä tällä hetkellä muutamalla verkkoalueella. Ja siinä on merkittävä säästö, sitten tulee siinä liittymähinnoittelussa ja niin kuin perusmaksuissa, niin voi saada aika isoja säästöjä.